jatketaan tarinaa. Viipuri-opas suomalaiselle Lasse Erola. Me ollaan nyt käsitelty luku Kaiken alku. Ja seuraava luku onkin häpeällinen loppunäytös. Haminan portti liittyy läheisesti sisällissodan häpeälliseen loppunäytökseen. Suomen historian suurimpaan joukkoteloitukseen, joka tapahtui 29. huhtikuuta 1918. Valkoiset joukot olivat tuon päivän aamunkoitteessa saaneet Viipurin hallintaansa pitkien taisteluiden jälkeen. He kokosivat rautatieasemalle tuhansia punaisen puolen vankeja, joiden joukosta seulottiin eroon venäläiset ja sellaisiksi arvellut. Yhteensä noin 200 ihmisen joukko. Iltapäivällä nämä ihmiset, joukossa naisia ja lapsia, marssitettiin kauppahallin ja linnan ohi Haminan portille ja sen läpi Pyhän Annan kruunun valleille. Siellä vangit komennettiin riveihin ja ammuttiin siihen paikkaan. Erityisen häpeälliseksi joukkoteloituksen tekee se, että suurin osa surmatuista ei ollut millään tavoin osallistunut sotatoimiin. Itse asiassa moni ammuttu venäläinen oli painut bolseviikkien vallankaappausta Suomen puolelle ja odottanut valkoisia Viipurin vapauttajina. Ylipäällikkö Mannerheimin määräyksestä tapahtunutta selvittämään asetettiin tutkijatoimikunta. Todistajien kuulusteluista huolimatta toimikunta ei kuitenkaan saanut tai ei halunnut saada selville teloitusmääräyksen antaneita henkilöitä. Majuri Martin Ekström myönsi määränneensä vankien kuljetuksen, mutta ei teloitusta. Jääkärimajuri Harold Öqvist taas myönsi johtamansa pataljoonan teloittaneen 150 punaryssää, mutta varsinaisen teloituskäskyn antaja jäi epäselväksi. Teloituspaikan erikoinen nimi, Pyhän Annan kruunu, viittaa Venäjää vuosina 1730 vuoteen 1740 hallinneeseen keisarinna Annaan. Hänen hallintokaudellaan Viipurin länsipuolelle rakennettiin linnoitus turvaksi Ruotsia vastaan. Venäläiset olivat vallanneet kaupungin ruotsalaisilta vuonna 1710. Teloituspaikalla on muistokivi, jossa mainitaan surmattujen venäläisten määräksi 200.